Tänään me arvostellaan vanhojen pilalla jaksojen asuja. Kiva takki. Sulla on kiva kauluspaita. On kiva takki sulla tossa. Joo, sullakin toi kauluspaita näyttää hyvältä. Tuo takki on ihan kiva. Tämä on Pilalla, tärkeä keskusteluohjelma, jossa joka viikko kolme kahvittelijaa kertoo, mikä heidän mielestään on mennyt pilalle. Tällä viikolla vikistään sotaväkitarinoista ja agenttirainojen tunnusbiiseistä. Lisäksi saadaan tietää, mikä vierastamme ketuttaa. Vieraan kanssa me myös äänestetään, oliko viikko pilalla vai ei, ja lopussa paljastuu yllätyspalkinto. Tervetuloa siis tämän kahvipöydän ääreen. Tällä viikolla kanssamme kahvittelee radiojuontaja ja DJ Liina Schiffer. Schiffer on rytmimusiikin ystäville tuttu hahmo sekä Bassoradion että Radio Helsingin taajuuksilta, mutta hänet on voitu nähdä myös keikkalavoilla osana Taika Mannilan kanssa perustamaansa Dream Girls-kollektiivia. Mukanaan Liina on tuonut valkosuklaa karpalokeksejä. Hei, tervetuloa Liina. Kiitos kekseistä. Kiitos, ilo on puolellani. Kiitoksia. Todella innoissani, että te saatte maistaa mun mielestä Suomen parhaita keksejä. Liina, latistaako jokin laiffiasi? Eli mikä on pilalla? Aika helkutin moni asia, mutta ennen kaikkea anonymiteetti. Anonymiteetti? Mm-hmm. Minkä takia? Mä koen, että sosiaalinen media ja kaikki muu tämmönen palautekulttuuri on me ollaan menty niinku ajassa taaksepäin. Se kehitys on ollut päinvastainen viimeisenä vuosina. Eli se, että pystytään kommentoimaan asioita tavalla, millä mä en usko, että normaalisti puhuttaisi, jos oltaisiin kasvotusten, koska jonkin sortin kunnioitus siinä täytyy olla siinä kahdenkeskeisessä keskustelussa, vaikka olisi asioista eri mieltä. Yksi monista tästä, tuhansista tästä esimerkkeistä. Paljon puhutaan ja pelätään, että tämä kasvoton keskustelu pilaisi nyt keskustelukulttuuria ja yhteiskunnallista keskustelua ja muuta. Tuleeko teille paljon nimetöntä palautetta radio-ohjelmaan? Tulee joo. Huomasin radioista ihmiset provosoituu tosi paljon, jos mä toin mun italialaisuutta esiin tai sitä faktaa, että mä oon asunut ulkomailla. Ja se on musta hirveän perisuomalainen asia, mistä vittuun tuo tai olla silleen, aa nyt se selittää siellä, että se tietää, miten hyvä pizza tehdään. Mut myönnäksä sen, että italialaisilla on kyllä tapana internetissä myös nimettöminä suuttua ruualle ja ruuasta. Mitä ne myönnä? Onko se sittenkään ihan se anonymiteetti, joka sen keskustelun pilaa, en tiedä, vai onko sen ylipäänsä netissä toi niin, vai onko sanomisen se mielipide? Vapaus? Niin. Ihan viimeisimpänä muutama tunti sitten katoin uusia Blockfest-julkistuksia. Niin siellä on semmoisen niin kuin tosi nuoren näköisiä. Mun oli pakko klikkaa pari profiilia, jotka on siellä, kuka piip tää on ja mitä tää haaska tekee täällä keikalla. Sitten mä katson sitä ja sitten se on joku, tiedätkö, Otto 14V, jonka lempiharrastuksiin kuuluu skuuttaaminen. Sitten mä ajan silleen, että mistä se impulssi Otolle olla tätä mieltä tulee noin vahvasti. Mutta se on osa isompaa keskustelua toki. Niin. Anonymiteetin pilalle menossa on kuitenkin kaiken alla on oma egocentrisyys ja se, että mun mielipide tai minä. Tai et siitä on hirveän vaikea silti päästä irti, vaikka sä et ois kasvatusten. Sä oot jossain ylilaudassa silleen. Just noin mä oletan, että ne kirjoittaa niitä kommentteja. Anonyymiydestä kun nyt puhutaan, niin onko teillä ollut mitään hauskoja netti-nimimerkkejä teidän historiassa? Mä voisin kertoa, että mun Hotmail-tili oli senseimatti@hotmail.com. Mun oli Lina Latino. Ja wow. Sitten oli silleen, että mun omat vanhemmat joutui, kun mä olin päälle parikymppinen, sanoa, että Lina, että sä et voi mennä työhaastatteluihin ja laittaa Lina Latino@hotmail.com. Miksi ei? Se on hirveä hauska. Mä en tiedä, kannattaako tähän matopurkkiin tökkäistä, mutta Toivo, mikä sun alter ego internetissä on? Lancer, niin kuin se Mitsubishin automalli. Lancer. Miksi? Vai? Joskus silloin aikoinaan Fabut varotteli, että siellä netissä ei sitten saa kertoa itsestään mitään, että ei saa kertoa omaa nimeä, eikä ikää, eikä asuinpaikkakuntaa ja niin edelleen. Nykyään me ollaan vapaaehtoisesti alistuttu tämmöiseen totalitarismiin, jota harjoitetaan sen nimissä, että meille voitaisiin myydä mainoksia. Mä liikaa ajattelen sitä, paljon mua seurataan ja paljon musta tiedetään, niin sit mä ehkä ahistun ja mä jotenkin tuudittaudun siihen, että musta varmaan todennäköisesti tiedetään ihan kaikki ja enemmänkin. Anonymiteetti saa olla ja mennä eteenpäin ja kehittyä ja tulla taaksepäin, mutta mä toivoisin, että siinä miten asioita sanotaan, niin käytettäisiin sellaista maalaisjärkeä. Pitäisikö meidän äänestää, että mitä mieltä me tästä aiheesta on? Yleensä niin tehdään, mä voin vaikka aloittaa. Vaikka anonyymiys voi monissa tilanteissa olla ihan tarpeellista, niin kyllä mä tässä voin sanoa, että on se vähän pilalla. Ihmiset puhuu rumia asioita muutenkin, mutta mua ahdistaa vähän se, että sellaista anonyymiyttä netissä on nykyään aika hankala ehkä saavuttaa, vaikka haluaisikin. Toivo.
Mun mielestä anonyymiys on kaikesta huolimatta ihan ok. Et maailmassa on etenkin yhteiskunnan marginaalissa eläviä ihmisiä, jotka ei voi sanoa sanottavaansa turvallisesti ilman anonymiteettiä. Liina. Mun mielestä vaikka anonymiteetille on ehdottomasti tarpeensa ja ei sitä kokonaan pidäkään poistaa, niin on se silti pilalla. No sellaista jutskan puikeloa on tässä miettinyt, että suomalaisen kansankulttuurin yksi kulmakivistä, nimittäin inttijutut, on pilalla. Mä ajattelin, että sä oot tämmönen maanpuolustushenkinen herrasmies, että täytyy yllättää mua vähän. Kato, kun inttijutut oli ennen sellaisia hassuja anekdootteja siitä, että mitä kaikkea jännää on itselle sotaväessä sattunut. Mut nykyään kaikki inttijutut on sitä, että leuhkitaan sillä, että miten rankkaa ja kauheeta itellä oli silloin, kun kävi armeijan ja miten helpolla nykyvarusmiehet pääsee. Liina, jaksatko sä kuunnella inttijuttuja? Musta oli aina vähän joreja, musta oli aina vähän sellaisia bensalenkkarijuttuja sillä, että sä tiesit, että jossain vaiheessa sun ystävä elämää, mitä todennäköisemmin tai pikkuveljen kohdalla tulee vaihe, missä ne inttijutut on läsnä. Mm. Mutta mä en ole ehkä kuullut hirveästi semmosia dramaattisia tai jotenkin tosi negatiivisia inttijuttuja. Enemmän semmosia vähän semmosia niinku hikisten sukkien inttijuttuja. Mun mielestä, onks inttijutut ollut koskaan mitään muuta kuin pilalla? Mun mielestä ne on vähän kyllästyttäviä. Mun mielestä niin. Isoin ongelma inttijutuissa on se, että kun ne tapahtuu aina sellaisessa ryhmässä, missä on joku dynamiikka. Sit kun sä et tunne niitä, sä et tiedä tilannetta, niin se ei ole ikinä niin hauskaa sen kuulijan mielestä, kun se on sen kertojan mielestä. Mm. Mut millaisia sä haluisit, että inttijutut olis? No semmosia kertomuksia siitä, että miten oltiin metässä ja sitten sille niinku tuli karhu vastaan ja sitten se karhu säikäytettiin ja sitten se karhu muuttui Mannerheimiksi ja en mä tiedä. Haluaisitko sä siis niin kuin positiivisempia inttijuttuja? Mielenkiintoisempia. Enkä vaan sitä, että miten valitetaan siitä, että miten itellä oli kauheeta ja nykyvarusmiehillä on helppoa. Käyttääks kukaan enää jotain TJ0-paitoja? Mä tiedän. En. Niin. Tarroja ainakin liimaillaan ympäri no niin, Laajasaloa. Kaikki on hyvin, kaikki on hyvin. Maavoimien komentaja Petri Hulkko sanoi viime viikolla Yle Uutisilla, että varusmiespalvelus jää nykyään suorittamatta joka kolmannelta mieheltä ja syyksi tähän arvioidaan sitä, että moni miehiä ahdistaa elää ja tehdä kaikki yhdessä muiden kanssa, eli niin kuin erilaisten ihmisten kanssa. Tähän sitten kokoomuslainen kansanedustaja Kalle Jokinen kommentoi, että minusta pitäisi kehittää nuoria miehiä miehiksi. Miehitys! Niin, eihän puolustusvoimat ole mikään instituutio, jonka tarkoituksena on kehittää miehiä niin, miehiksi. Ja tässä herra kansanedustaja osoittaa kyllä kans mun mielestä niin kuin hirveän vanhentuneen ajatusmallin. Niin, onko miehiksi tuleminen sitä, että pitää olla ikävää ja kurjaa? Niin. Tai onko puolustusvoimien niin kuin tarkoitus ylipäänsä kehittää miehiä miehiksi vai esimerkiksi pitää huolta maanpuolustuksesta, en tiedä. Mutta sitten tulee myös joku vaihe jossain vaiheessa, ehkä joku 10 vuotta armeijassa käymisen jälkeen, että selkeästi niinku aikakultaa muistot. Että oli se tosi rankkaa, mutta sitten kyllä mä muistan, että se kääntyy semmoisesta vähän vakavasta hymyyn. Niin, niin. Mä oon huomannut, että mä muistan edes niiden nimiä, jotka siellä oli. Se on mielestäni huolestuttavaa. Niin, tai sitten se ei ole vaan sulle tärkeää. Niin, niin. Eiköhän mennä sitten äänestykseen ottamaan selvää, että mitä mieltä me ollaan tästäkin asiasta. Kyllä mun mielestä inttijutut on pilalla. Ei saa vähätellä muiden kokemaa ahdistusta. Ja myös se, että musta tuntuu, että jos hirveästi kerrotaan negatiivisia tarinoita, niin se vahvistaa sit niitä ikäviä mielikuvia intistä silleen etu- ja jälkikäteen ihmisille. Toivo. Kyllä mun mielestä inttijutut on pilalla. Et kertokaa ihmiset niitä hauskoja kaskuja, älkääkä vaan valittako siitä, että miten rankkaa teillä oli verrattuna niihin pullamössö nykynuoriin. Liina. Mä haluaisin sanoa, että kaikki on pilalla, koska niin Dei Busalkin sanoo, mutta ei musta inttijutut ole pilalla. Okei. Okay. Varmaan osittain sen takia, että ei ne vaan oo, ja mä en oo nähnyt niitä niin pitkään aikaa, niin mä haluan tuudittautua, että ne on yhtä joreja kuin ne aina ollutkin. Nyt kun meillä on musiikkiasiantuntija paikalla, niin voidaan puhua tällaista popkulttuuriaiheesta. Onko teidän mielestä James Bond-tunnarit pilalla? Tästä oli hirveästi kohua vähän niin kuin etukäteen, että millainenkohan se tulee, kun se on nyt se Billie Eilish. Se kuulostaa aika lailla samalta kuin sanoisin, että aiemminkin. Mun mielestä on vähän sellaisen pilallisen instituution merkki se, että asioita pitää tulla uusia, uudenlaisia, mutta niiden pitää silti olla samanlaisia kuin ennen. Mm, itse pidän kovasti Billie Eilishin äänestä siis ihan hirveän paljon ja odotin sitä yllättävänkin paljon siihen nähden, että kyseessä oli siis kaikkein kuin nuorin Bond-tunnarin tekijä, mutta siitä puuttui mun mielestä sellainen dramaattinen huippu. Niin korni kuin Bond-biisen dramaattinen huippu onkin käsitteenä, niin se oli musta vähän tasapaksu. Joo. Onko teillä jotain lemppari Bond-biisejä? No mä voin sanoa, mulla on Moonraker. Se on simppeli, se on sellainen
eteerinen ja mä oon nähnyt sen leffan varmaan 50 kertaa 10 vuotta, että se on mun suosikki. Mm. Call me a sucker, mutta Golden Eye. Se on siitä. Musta se on niinku viimeinen sillai aito ja autenttinen Bond-biisi. Siinä on dramaattinen huippu. Kyllä. Mun oma lempparihan on Chris Cornellin You Know My Name, eli Casino Royalein tunnari. Se on erilainen. Mä sanoin, että tää on nyt poikkeussäännös. Se on ainakin aika erilainen oh. tunnari. Koska se leffakin oli erilainen ja siinä yritettiin keksiä James Bondin konseptia sille uusiksi, että se on vähän niin kuin darkki ja gritty ja rujo ja väkivaltainen. Ja siinä luovuttiin siitä vahingoittumattomuudesta ja niistä ihmehärpäkeistä, jotka tulee semmoisen... Joo, ei ollut näkymätöntä autoa eikä niin. Ja se on leffanakin hyvin poikkeava. Niin. Ja sit osoittaa haavoittuvan. Kyllä. Ja mä ajattelin, että nyt James Bond-elokuvat lähtee tämmöiseen realistisempaa ilmaisusuuntaan. Mutta siitä ollaankin se otettu vähän takapakkia takaisin siihen Roger Moore-perseilyyn. No mä tavallaan tykkään siitä Roger Moore-perseilystä, mutta siis riippuu kuka sen toteuttaa. Onko Liina sun mielestä niin kun yleisesti musiikissa havaittavissa tämä sama mikä leffoissa? Niin on nostalgia-buumi. Niin, että pyöritetään tätä samaa. On kyllä, mutta musiikissa hyvin tehtynä niin se vaan vie sitä, se tuo mun mielestä lisää tosi paljon biisejä. Et nykyään on niinku ylituotettua kamaa ja on ihan sikan ihan hyviä biisejä, mutta niinku tosi hyvä biisi. Niin yleensä siinä saattaa jopa olla tänä päivänä, varsinkin R&B:ssä ja rapissa, niin joku nostalgia-elementti, joka on toteutettu hyvin, ei silleen kringesti. No pop-R&B-biiseissä varsinkin niin käytetään klassikko-teknosämplejä. Ysäriltä niin kuin Robin S:ää ja tämmösiä. Sitten ei kuitenkaan ihan niin kauan. Niin, ja ne on niin hyviä biisejä kaikissa korneudessa, että mä vähän huomaan, että niiden kohdalla mä oon silleen too soon. Niin, kohti joku samplaa Stairway to Heaveniin, niin silleen, että on vaan samplinä täällä. Niin. Mitä väliä? E-typen Angels Cryingia, kun samplataan, niin siinä kohtaa saattaisi mukana musa gameissa. Niinpä, mä luulen musiikin kohdalla niin kuin nothing is kosher. Hei, kiitos mielipiteistänne. Voidaanko äänestää Bond-tunnareista? Annetaan mennä. Mun mielestä se uusi biisi ei ole huono, mutta silti Bond-tunnarit on mun mielestä pilalla, koska ne on oire tästä niin kuin koko tämän popkulttuurin jumiutumisesta vanhoihin ikoneihin. Toivo. Ei Bond-tunnarit mitenkään pilalla ole. Et ne on samanlainen instituutio kuin salainen agentti 007 ihmeelliset seikkailut elokuvina, eli vähän noloja vanhanaikainen, mutta tiedät mitä saat. Liina. Hitto, toi oli hyvä pointti. Ehkä ne on aina ollut noloja. Täten pyöränkin vastaukseni. Olin sanomassa, että ne ovat pilalla, mutta ehkä ne ei ole pilalla, kun ne on alun alkaenkin ollut vähän höpsöjä. Moonrakerissa ei ole mitään höpsöjä. No ei kyllä ole. Eikä GoldenEyesta. Nyt kun kaikki meidän puheenaiheet on käsitelty, niin on aika paljastaa viikon palkinto. Onko se valmis tähän? Apua, tää on yllättävän jännittävä. Olen valmis. Tuuks mä sinne, onks mä tässä? Sä voit olla ihan siinä vaan. Okay. Rauhassa nyt. Koska viikko oli pilalla, tämä ylellinen palkinto jää meille mysteeriksi. Ja sinä saat täältä viemisiksi naamion. Eikä. Ja toihan ei ole kuumottava naamio ollenkaan. Liina, haluatko lähettää terveisiä? Haluan. Tuohon kameraan, ole hyvä. Minä lähetän terveisiä mun pikkusisaruksille Dantelle, Amelille, Danielille, Miikolle ja Teolle ja Miikon lapselle Taitolle. Ja kavereille ja vanhemmille. Ja poikaystävälle, Jesus Christ, moikka Olli. Sinne meni terveiset. Kiitos Liina, kun kävit. Kiitos teille. Mitäs sä nyt? Mun täytyy lähteä nettiin keskustelemaan. Niin, aivan. Joo. Heippa vaan. Okei. Okay. Moi Reens. Moi. Moikka. Jättikö sitä keksiä? Ja seuraavaksi ilmoituksia. YouTubessa Toivon todetaan muistuttavan kääriä artistia. Onko kyseessä tupla identiteetti? Mitään en myönnä. Olemme saaneet postikortin Oulusta. Terveisiä kaikille Ville Vikingin miehille, Mäkeliinin kadun ja Kauppurien kadun kulmasta. PS, Matille sopisi Burt Reynolds-tyyliset viikset. Kellepä ei. Mikäli sinulla on ilmoituksen arvoista ilmoitettavaa, ilmoita ilmoituksesi joko YouTuben kommenttiosiossa tai lähettämällä postikortti ruudussa näkyvään osoitteeseen.